voisi olla ASMR. Apua. Miten mä saan kontrolloitua näitä hiiriä? En mitenkään. Tulis nyt se. Oi herra jumala. Tuleekohan tästä mitään? Ei tästä varmaan kyllä tuu. Mulla on täällä siis hiirulaisia. Oho, nyt siinä on kakka. Noniin. Tässä on lemmikkihiiriä. Tässä on meidän perheuusia perheenjäseniä, lemmikkihiiriä. Ja mä ajattelin, että mä esittelisin nää teille. Mutta kuten huomaatte, mulla on vähän haasteet. Nimet on, hiiret ovat saaneet
lapseni australialaiset ystävät ovat nimenneet näitä hirulaisia meille. Tässä onko se tuo tukanalla? Täällä kaikki hupussa pieni. Tuolta ne jostain varmaan löytyy. At least I hope so. Niin kaverini australialaiset, kaverini tyttäreni australialaiset ystävät ovat nimenneet näitä hiiriä. Ja niiden nimi on siis Mrs. Quicks, Avery ja Marches. Tässä Mrs. Quicks tunnistaa valkoisesta masusta. Niillä on sellainen iso terraario ja niillä on tosi paljon siellä purua, eli ne voi kaivella sinne ja kaivavatkin paljon erilaisia tunneleita. Mä yritän ottaa seuraavan. Kuka sieltä tuli? No niin, nyt saatiin Avery. Hiiri, tässähän on. Avery on tällainen musta hiirulainen. Ja on hirveän söpö. Hiirillä on toi häntä, on tollanen, jotkut ihmistään ei tykkää tästä, miltä tää häntä tuntuu, mutta se on mun mielestä itse asiassa tosi hieno kapistus toi häntä. Sillä se voi tasapainottaa ja ottaa kiinni. Kattokaa, se heti kiepsauttaa tää häntä tosta ympäri. Se tasapainoilee sen kanssa. Ja nää on hauska, nyt pakotitaan ihan hirveästi kaulat. Apua, se menee mun painolla. Siellä hupussa. Mä en halua, että ne katoo tuolta nyt, eikö se minnekään. Niin, no niin, laitaa se tukkaa vaan tuonne esteeksi noin. Niin, ne tasapainottaa tuolla hännällä liikkumista ja muuta ja kiepaisevat sitä vähän niinku turvaköydeksi sitten joka paikka ympäri. Niillä on siis tosi paljon purua tuolla näkissä, niin voivat kaivaa ja siellä on keppejä ja aika luonnonmukaiset ympäristöt. Tuolla kato. Nää on siis siskoksia. Ja mun tytär on tehnyt tosi hienon siitä niiden mökistä, että siellä on kaikenlaisia salakäytäviä tunneleita ja muuta, ja sitten ne hiirut itse kaivaa loput, että niiden elämä on kiva seurata. Tyli. Niin. Ja jotenkin tykkään, mä oon aika eläinrakas. Tykkään aika paljon eläimistä, mutta mä oon tullut allergiseksi, tiedäkö, niin kuin kissoille ja koirille ja tämmöiselle näin. Meidän perheessä voi olla vain tällaisia pieniä eläimiä, joille mä en ole allergi. Niin kuin hirulaisia. Ja tosiaan, nämä on kaikki naaraita, nämä siskoksia. Ja aika touhukkaita, nämä on vielä aika pieniä hiiriä. Äläs mene sinne ihan sisälle. Näin, mä oon tällaisena kiipeilyalustana. Tuppas Avery tänne. Tu. Noin. Laitais Avery takas huppuun. Tänne näin. Jip. Sinne meni. Niin osaan kuvitella, että osa ihmistä ei pysty kattoo tätä videoa, koska tää on näin tällainen hiiret kiipeilevät joka paikkaan ympäri. Sen päällä on semmonen verkko, ettei ne karkaile sieltä yöllä ja purut pitää vaihtaa säännöllistä vettä, pitää vaihtaa tuoretta vettä niille ja sitten kasvattaja sanoi, että juoksupyörä ei ole tarpeellinen, että siinä saattaa käydä hännälle köpösti, että jos se häntä teko jää sinne väliin, niin sieltä saattaa tulla semmonen, että se häntä meni sinne tälleen näin. Sitten ruokakuppeja kai enää nykyään suosita, että niitä suositaan sillä tavalla, että sinne, niin ne voi etsiä sen ruoan sieltä sitten kanssa. Nyt ne rupeaa rauhoittua vissiin tuonne mun huppuun. Ne on siellä nukkumaan. Eikä mitään. Sieltä ne tuli taas. Heippa. Onko se toi Mrs. Quicks? Taitaa olla jo. Mrs. Quicks. Siinä on Mrs. Quicks. Mai. Mrs. Marches on. Marches voisi tulla esittelemään. Käykää sanomassa sillä, että tulee esittäytymään seuraavaksi. Oliko se Marches? Tuli. Noin. Ops. Joo, tässä on Marches.
raiskas. Pieniä hiiren tassun jälkiä. Ja nyt hän meni sen messin huppuun. Marchas kävi aika nopeasti ja sitten se hän on tosi vikkelä, kuule. Sanoi tyttäreni. Näin, sinne meni nyt se mun iskas. Oh. Nyt vaan kertoo, että tulee ASMR-säväreitä, jotka ei johdu siis ASMRstä, vaan siitä, että noi pienet hiiren tassut. Jännän tuntu siinä on hiirulaiset niin kuin ylipäätänsä, kun ne on tämmösiä, sä pystyt tuntemaan siitä niiden niin kuin kropaan läpi sen koko niiden hiiren kehon toiminnan ne väri, ja kun ne väri siis semmoista sähköistä energiaa ja niiden sydän hakkaa 1 000 ja 100 miljoonaa ja tuntuu, että ne on jotenkin tosi semmosia niin kuin, kaikki on pakattu semmoseen piivieneen tiiviiseen toimivaan tiloon. Ihan nukkumassa. Noin. Tässä vielä kaikki kolme.
tämmösiä hiirulaisia. Sillä on yksi hiirifani niitten perheessä ja se on niitten kissa Supi.